No niin, moro moro kaikki skuuttajat siellä kameran toisella puolella. Tänään olisi tarkoituksena julkistaa ton V4 voittaja. Niin kuin moni jo tietää, niin meillä on tässä nyt muutama viikon ajan ollut tuossa kisa käynnissä, että kuka tuon V4 voittaa. Elikkä tämän laatikon sisällön. Mä oon tänään kattellut läpi noita kaikkia kommentteja. Luin kaikki läpi ja katsotaan, siellä oli... Tällä hetkellä siellä oli 514 kommenttia tullut. Elikkä ootte kyllä ahkerasti jaksanut kommentoida ja jokaisen luin läpi ja oli aika kova urakka kyllä. Mutta yksi piti kuitenkin valita sieltä voittajaksi sitten. Enemmänkin olisin kompleetteja kyllä jakanut, jos vaan olisi ollut, mutta yhden sain vaan jaettavaksi. Oli paljon hyviä kommentteja. Että kyllä ihan mielelläni olisin juuri enemmänkin niitä jakanut. Mutta ei kai tässä muuta kuin pidemmittä puheitta, niin katsotaas täältä. Tossa on voittaja kommentti. Elikkä tän mun V4 kompleetti menee YouTube-nimimerkille MS Purkkapallo. Kyllä, onnittelut. No niin, eli mä voisin lukea nyt teille tän YouTube-kommentin, millä toi V4 kompleetti on sitten irronnut. Ja tää kommentti menee näin. Moi! Olen 13-vuotias tyttö ja opin just Tapulissa vipin. Mut mulla on vaan JD-book, joka kräkkää ihan just, koska on slaidannut. Olen kiinnostunut skuuttauksesta, mut kukaan mun kavereista ei skuuttaa, ainakaan tytöistä. Niin skuuttaan aina välillä yksin tai muiden siellä olijoiden kanssa. Haluaisin V4 kompleetin, koska äiti ei suostu ostaa muuta skuuttia, JD-bookit kräkkää ja toi on tosi hieno. Aion jatkaa skuuttausta vielä pitkään, vaikka kaikki ihmettelee, koska on tyttö. Mut ei se haittaa. PS. On sun fani. Okei, elikkä minkä takia mä valitsin juuri tämän kommentin ton V4 Completein voittajaksi? On ensinnäkin se, että tää kommentti on tullut tytöltä. Ja mun mielestä on hienoa se, että Suomessa on myös tyttöskuuttajia. Ja mä haluan tukea sitä. Ja tämän kommentin perusteella toi V4 niin kun menee oikeastikin niin kun hyvään tarkoitukseen, sillä tässä nyt on dekki kräkkäämässä. Ja tässä äiti ei suostu ostamaan uutta skuuttia, vaikka lauta onkin hajoamassa, niin tässä sitten äitille myös terveiset, että uusi skuutti tulee taloon. Ja ei kai siinä. Mun mielestä toi oli rehellinen kommentti ja nimenomaan ei mitään ylimääräistä. Ja nyt se menee ainakin sellaiselle, kuka sitä oikeasti tarvitsee. Plus vielä tytölle, mikä on hienoa. Nyt vaan muutkin tytöt siellä niin skuutin päälle ja harrastamaan lajia. Mutta ei mulla tässä mitään muuta. MS Purkkapallo, pistä mulle privaviestillä sun yhteystiedot, niin laitetaan kompleetti tulemaan. Mut joo, tää oli tässä tällä kertaa. Moro moro!